Harvoin muistan kehuneeni ketään. Nyt siihen taitaa olla aihetta. Eilinen hallituksen budjettiriihi oli positiivinen yllätys. Yliopistojen ja tutkimuksen lisäleikkaukset peruttiin. Ne taitavat olla huonoin leikkauskohde heti puolustusvoimien ja poliisin jälkeen. Kuntien leikkauspaineita turhaan kasvattava oppivelvollisuusiän nosto peruutettiin. Lapsivähennys ulotettiin keskiluokallekin. Minusta vaikuttaisi siltä, että uusi pääministeri on pykälää kovempi neuvottelija. Budjetin menot suhteessa viime vuoteen pienenevät miljardilla eurolla. Se on iso juttu. Valitettavasti vain leikkaukset toteutuvat vasta nyt vaalikauden lopulla. Vaalikauden alussa vielä kuviteltiin, että talouskasvu hoitaa kaikki Suomen talouden suuret ongelmat, jopa sen kestävyysvajeen. Siperia opettaa. Tänä vuonna uutta velkaa otetaan 7,4 miljardia euroa. Ensi vuonna alijäämä supistuu 4,5 miljardiin euroon. Se, joka uskoo, että alijäämä oikeasti jää siihen, heittäköön ensimmäisen saavillisen jäävettä päälleni. Budjetin pohjalla oleva talousarvioennuste on varsin optimistinen. Vaikka Venäjän vastapakotteet eivät aiheuta suoraan Suomelle merkittäviä supistavia vaikutuksia kansantalouteen, niin on aivan mahdotonta ennustaa vähän pidemmällä aikavälillä, miten Suomen Venäjän kaupan hyytyminen supistaa Suomen talouskasvua. For the record, oletan, että 1% supistuminen BKT:ssä tänä vuonna ja ensi vuonna nollakasvu ovat lähempänä totuutta kuin valtiovarainministeriön ennusteet. Se voidaan tarkistaa sitten jälkikäteen, miten kävi. Miksi ministereiden ilmeet olivat tämän vuoden budjettiriihen tiedotustilaisuudessa vaalikauden synkimmät? Vaalikauden alussa Suomi opasti eteläisen Euroopan kriisimaita sormipystyssä. Nyt Suomi uhkaa joutua itse EU:n kurinpitotoimien kohteeksi. Eilen tiedotustilaisuudessa toimittajille jaettiin paperinivaska, jossa kerrotaan, että heikentyneen taloustilanteen vuoksi Suomi uhkaa poiketa julkisen talouden rakenteelliselle jäämälle asetetusta keskipitkän aikavälin tavoitteesta. Mitä tämä tarkoittaa? Suomen hallituksen suurin huoli eivät ole enää vuoden 2011 hallitusohjelmassa määritellyt tavoitteet julkisen talouden alijäämän supistamisesta alle 1% ja velkasuhteen taittamisesta. Nyt on oikeasti hätä. Rakenteellinen alijäämä tarkoittaa karkeasti ottaen sitä, mikä alijäämä olisi, jos suhdannetilanne olisi normaali, eli meillä ei olisi taantumaa tai lamaa. Suomen itse määrittelemä tavoite rakenteelliselle alijäämälle keskipitkällä aikavälillä on -0,5%. Sitä lukua EU:n komissio katsoo silmätarkkaan. Jos näyttää siltä, että se tavoite uhkaa karata, komissio antaa Suomelle varoituksen. Ja Suomen on jatkossa tarkemmin noudatettava komission ohjeita. Toisaalta, jos rakenteellinen alijäämä nyt kähtää alle 1% tarkastelussa, niin varoitus tulee automaattisesti. Valtiovarainministeriön arvio siitä, miten Suomen julkisen talouden rakenteellinen alijäämä kehittyy tulevaisuudessa, saadaan syyskuun puolivälissä. Jos Suomi saisi komissiolta varoituksen, se olisi ennen kaikkea noloa. Toiseksi Suomi joutuisi todennäköisesti jättämään hyvästit 3A:lle luottoluokituksessa, ja se tarkoittaisi jatkossa korkomenojen kasvua.
Minusta näytti budjettiriihen jälkeen siltä, että lopulta kaikki hallituksessa ymmärsivät, että menoja Suomi ei voi lisätä. Päinvastoin, menoja joudutaan leikkaamaan vielä seuraavallakin vaalikaudella. Se suuri juttu, joka ymmärrettiin jo vuonna 2011, on se, että pitkällä aikavälillä julkinen talous Suomessa saadaan tasapainoon ainoastaan rakenteellisilla uudistuksilla. Ne, joista päätettiin viime syksynä, ne pitää totta kai viedä loppuun. Sen lisäksi sanoisin, että Suomen on välttämätöntä joustavoittaa työmarkkinoita, eli palkanmuodostusta, ja lisäksi täytyy oikeasti päättää siitä, kuinka paljon hyvinvointipalveluita, eli hyvinvointivaltiota Suomessa on.